Vittu. On se Arnin kaveri. No niin, Sisu siellä. Sisukki. Sisulla eteenpäin. Kaja videolla siinä aina. Mä en varmaan, että mä vaskin iso. Sä et vaskit. You beautiful. Onko sulla... Älä lue äänen. En lue äänen. Kukas hän on? Miksi hän tietää sinut? Mä en tiedä. Varmaan sua. Mitä? Ei just. Täällä on 100 katsoja. Toi oli jotain rajua. Hitto. 107. Tere. Sisu, miksi sä jatkelee? Onks tää se? On. Vittu. Oltiks sua mihin joo? No. Sisukas. Show outfits for gifts. Elsa. Hassan nama samalla. Nele. Nele. Hei kato, Nele täällä. Arnille. No niin. Voi. Mistä on tämmösiä Nella? No kun siellä Tikas Elsa. Jumala on täällä. Tikapuu. Tikas Jumala. Se sanoo. Ei kiinnosta. Ei kiinnosta. Ella. Miss Shampoo Jumala. Laulakaa maamme laulu. Oi maamme Suomi jotain klippaa tällä videolla. Oi maamme Suomi synny maa. Oi saltakultainen. Ei rasvaa, ei kukkula, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaata pohjoiteen. Tätä on live-ihmisiä. Vittu, nyt se koko pasta kaatuu. Ai se hyvä. Ai vittu. Tuin tuo sitä, sä jyrää. Nice song, thank you. It's our national song anthem. Aisa face reveal. Mitä reveal? Tämmönen hieno kun tämmönen haluaa tänne. Älä. We be friends. No. Hi. Hi. Oh yeah. Kirjoita haijia vähän. She's for Galaxy. We know we friends. No. Okay. Who is the tallest? Ceci or Nella? Not you. Yeah. Yes. Alisaan, okei. Yeah. What the hell? Why can't see it? Tästä ollaan puhuttu koko lukuvuosi. Koko lukuvuosi. Ehkä aika kerran puhutusta. Ei sieltä se ollut, kun mä puhuttu jossain ruokailussa. No joo, koska on vähän. Snap Eltsu 062. Mennättää. No need. She does not look tall. Mä mietin sitä samaa esille, mutta niinku tiiäks, mun ensi oletus on sieltä. Sä olet varpaa. Aina liikattuu. Okei, tehdään pituusrivi. Ei nähdä. Mä en jaksa oikeesti. Oikeesti ädä. Ai niinku oikeesti. Oikeesti ädä. Vai Swedish? Vi är Swedish. Where are you from? Swedish. Ruusuvarpaa. Joo, hetero B. Okei, no niin. Älä lue kommentteja. No niin. Älä lue. No niin. Yes. Eli Alisa on vähän pidempi. Aika vähän pidempi. They're from... Yes. Oh, that's right. No niin, olipas siinä jännittävä pituusrivi. 400 kuvaa. Suomalainen. Mä tulin nyt. Kanta suomalaisia Ash. täällä. Ash. Kirjasella käyttää. Hi, I'm leaving. Bye. 360. Nee. Ash. Lillikalle. Onko tää joku Lidia? Snap Eltsu. Eltsu lähti pois. Se on Elsu. Elsu 062. Go away. Ash. Do you speak English? Yes. Yeah, we speak English. Yeah. Tullut se Yeah, very Alisa much. ainakin puhuu englantia. Yeah, she's like bilingual. Miksi täällä on näin paljon katsojia? Koska Oh. kuuluisia. Tällä on varmaan jotain puoliksi näin. Elsu 062. Joo, kyllä. Kiitos. Ei mitään alkaa. Toinen Barbie. Moi. Thank you very much. Alisa. Älä vedä. Okei, sinne syökö sitten. Ai jaa. Älä vedä. Ottakaa niitä. Kiitos. Et sä tiedä. No, add please. No. Ei mene Elsu nyt. Mikä nimi pitkän tuotton nimi? Nyt pisti pahaa kyllä. No se on tän live, niin sieltä voit käydä katsomassa. Pedicolor. Pinkki, mut en voi näyttää. Eikö tää niinku pedikure? Niin, no niin. Varpaat on. Lopettakaa ajois. No niin.
Ne 61 kuuluu. Alisa. Tää tuli live-ihmisiä. Tää tuli live-ihmisiä nyt. Spit your tongue out. Niin. Älä ole live-kommentti ääneen. No niinpä. No niin, täällä on varmaan niinku 100 Minä oppin 100 tyyppää per voi. Ja Very 68 ja muita. Minä Ai oppin jaa. suomen kieli. No siitä Tuo on todella hyvä juttu. nopea oppii vissiin. Ai joo. Ihan oikeesti, mitä tää on? Kuuminen kielen. Vissi aika moni. Okei, no joo. Apua. Apua, sekin on suomen hyvin. Miksi sä oot näin? Mitä? Ei aggressiivisuutta. Täällä on väkivaltaa, hei. Älä Väännetään. Sä tuli live-ihmisiä. Tuli ihmisiä kun hakkaa täällä.